Sanoppa jotain. Tää nyt Perunako? pää. Perunako? No Juha, katsotaan nyt mitä. Pillua löytyy. Niin pillua löytyy. Arvatko mitä? Nääkin löytyy kohta niiden toisten kanavan videosta. Eikö niin? Mahtavaa. Täällä on, että kuinka pitkä sä oot. Ja minä. Siis kuinka pitkä oot. Viimeksi kun mitattu? No viimeksi kun on mitattu 173,5. Eli sä oot mua puolesta, emme sentti lyhyempi. Älä. lempiruoka. Mummon kanssa tehtyä pizza. Mä sanoisin kanssa, että pizza on hyvä. Paras limppari. Siis noista marjat, että myydään, niin mikä on paras limppari. Sitruun. Sitruun limppari vai? Siis toi on mikä mä juon. Joo, toi kala sitruuna. Niin. Se on kyllä ihan hyvä. Vittu kun niska. Täällä sitten mulle, mikä se aloittaa YouTuben tekemistä. Just tää, että pystyy tekemään hyvien tyyppien kanssa. Mm-hmm. Mikä vai Adidas? Ihan sama. Niin. Mikä vaan käy. Mikäs laji on sun lämpöri? Onko se penkkiurheilu, spinningi? Mikä on sun lämpi niin kuin urheilulaji? Punttisali. Joo. Itellä varmaan toi penkkiurheilu. Lämpi ravintola. Mun mielestä Kangasan Sedus Pizza Kebab on aika hyvä ravintola. Se on lämpi ravintola, että mikä on sun lämpöri ravintola? Hesburger. No nee. Ootko neitsit? On siinä. Ei. Itä ainakin no olen. Mitäs sä? En mä osaa sanoa. Joo, niin sä oot päässyt pökkäämään. No joo. MPT joutui kattomaan kuhan perään, kun osaan teillä. Sitä se ittoo, kato. No niin, siellä on ihan 5-5. Vähän kyllä joutuu. En niin joutuu jo, mutta 5-5. Joiko kuhanen mekiksi? No, ei juon. Se on tosta siinä. Häh? Muuten onko kuha siinä videolla? Mihin sä veit se? Se mun lämpimä. En mä tiedä. No ei, kun otat sä uutta. Älä nyt saa uutta, saatana. Missä ne mekiksi on? Kuka on paras tubettaja siis Suomesta? Tai ulkomailta tai mistä ikinä. Niitä on monta, mutta siis totta kai yksi pitää valita. Ulttis. Joo, mä tykkään. Ehkä se tokani tulee lakko. Mun mielestä Vinkarat tai Jätbis. Ne on hyviä. Lempi bokseen merkki. Ihan sama. No mullakin on ihan sama, kunhan on hyvät. Niin. Ei kuha vaan tuntuu kurttunut. Onko kuha ylivilkas? Ehkä. Ehkä niin. Ylivilkas joo. Lempiväri. Ei oo. Ei mulla oo. Tänne jos olis, niin pinkki. Tää on vähän likainen pinkki. harrastatko mitään YouTubea lisäksi? Tää oli sitten viimeinen. Ja en. Se on joku, että pyytää soutouttia, mutta ei siinä. Joten joku ilme vielä tähän loppuun. Ne on aina hauska. On nyt kiva. Kiva. Oh.